nämä kaikki pieleen. Ne on semmosia hetkiä, jolloin suomalainen mies ei anna periksi. Ei. Silloin jatketaan. Mä oleks puhunut ukolle. Jos ei ole maata mitä kaivaa, niin mulla ei ole kaivosta. Nyt näytät, kuka on isäntä talossa, perkele. Isäntä, miksi siet nyt? Taisi ihan joku totta. Minun kuolemaani. Katu täytyy askelis. Täällä ei ole yhtään paikkaa, että se voidaan enää mennä yhtään edetä mihinkin. Ihan pikkasen kaivetaan vielä. Pakko lunastuspaperit nämä! Nyt nimi alle tai te lähette perkele vittuun täältä kaikki. Ootan kyytiä. Niin. Mä en pysty täyttämään sinun unelmiasi. Mä en ole mikään jumala. Pyörähtää vielä meidän nuori. Uskot sä kohtaloon? Mä uskon kohtaloon. Mutta ei tää on mun kohtalo. Eikö? As soon as you're born, they make you feel small. Miten susta tuli tollanen? Musta. But giving you no time instead of it all. Haluatko mennä ylöspäin? Haluatko sä satana valua näiden kaikkien muiden kanssa niinku rinnettä alaspäin niinku omassa paskassa, valua alaspäin? A working class hero, something to be. A working class hero, something to be. Vittua se poika meinaa. Vittu! Ihan vähän vielä.